Vika herätys. Lähdetään etsiä Matille uusi kytkinvairi ja jatketaan elämää. PS Motor, Kitsuko. PS Motor, taas kerran kiitokset Luukakselle, että meillä on tommonen yhteystieto, mistä voisi mahdollisesti löytää kytkinvairi. Hei, jos näette SY71 rekkarikilven jossakin irtonaisena, älkää ottako. Niin, eli tilanne on, että kytkinvaijeri on viittavaille poikki ja soitettiin paikalliseen Kitsukossa paikalliseen huoltoliikkeeseen. Tyttö ei ymmärtänyt englantia kunnolla, niin se kysyi, että voisiko hän tulla käymään siinä hotellilla. Se tuli äijän kanssa tohon, katsovat mikä on vikana, veivät pyöriä ja sanoi, että tulee tunnin päästä hakemaan. Niin, se vielä hakee sinut sinne. Niin, ne hakee mut täältä erikseen sinne ja pistää pyörä sillä aikaa tuonne. Mikä huoltoliike? Ei hyvä. Suomessa saisi tällaista. Niin, tekisikö Suomessa joku? Että tunni, otetaan tunti siinä, me viedään pyörä ja vaihdetaan vaijeria. Onko me niinku sillä aikaa tänne? Niin. Syvään go free. Sitten kaikki motoriset, muistakaa, Puola on vaarallemaa, älkää lähtekö tänne. Joo, ei tänne ei kannata tulla. Kannattaa ainakin stressata monta kuukautta sitä. Niin. Kannattaa ja olla sitten tosiaan sitä rahaa sinne poliiseille, kun ne pysäyttelee koko ajan. Ja... Nämä sillat ei käynyt moottorilla sitten takaisin. Käsikampi ja siinä vaan turvaliivit päällä ja ei muuta kuin pyörittää. Aika joutui se kuitenkin kääntyy. Siellä on varmaan aika hyvät välitykset. Mahtaa olla. Ei ole ton kokoisia rattaita. Ei tarvi 5 vuoden maastavetoreeniä tehdä, että saa ton käännettyä tosille. Minkälainen päivätyö olisi olla tossa? Veivillä ensin tuo silta ja sitten vaan... No niin, ei kun menoksi. Me ollaan 1,5 tuntia odotettu. Ehkä se Matin pyörä on jo myyty puolalaisessa tori.fiissä osin Siperian laivassa. Ei ollut pyörää myyty osina. Ei kyllä tuo näyttäisi. Häh? Ei tätä voi uskoa todeksi. Sä saat tehdä kyydin. Niin. Niin. Miettikää. Nyt on kaikki mukaan. Wait, we follow you. We follow you. Okay. Nyt mennään. Joo. Uskomatonta palvelua. Tuo auto niin lujaa, joka johatti meidät tänne, että niin mä en tohtia ajaa niin paljon ylinopeutta tossa kautta. Oikein tämmönen kunnon paikallinen korjaamo. Tollekin mä menin sanomaan kiitos, niin se ei ymmärtänyt, niin heti lähti pyytään tuolla. Niin. Ei vaan niinku tokaa sitä. Ei älytä. Is this working? No, it's big puff. Is this your bike? Yes. Intruder, Suzuki, yes. Have you been in Finland? No, not yet. This is my son. I love motocross. Yeah? Yeah. Oh. I have motocross bikes. Tää ei muuten kiinnosta Mattia, ei sitten yhtä. Ei, tää on ihan syvälle. Tuo sen pojan ja tuo joku niiden asentaja. Stay and you go to training. Okay, maybe we need to be another night here. Is there some place where you can drive that? Yes, we have a big... Jumps and... Yes. Matti, mikä on fiilis? Paljon se maksoi? En mä tiedä vielä. Onko Täältä löytyis Kevlarin varkut. Ei vitsi. Ajokenkiä. Lyhytvartista Alpine Starsia. No niin. Thank you. I take that yellow lock. Mikakin löysi. Levytykko mikä, kyllä tuolla palvelulla on ansaittukin, niin että ostetaan vähän lisämyyntiä. Todellakin. Tähän voi tyyliin antaa vaikka vain 20 tai 50 tai siis No niin. jos haluat. Ei muuta kuin reissu jatkuu. Ei oo totta. Alle 30.
No niin, ei me vielä lähetäkään, kun tää kaveri haluaa esitellä tän Gyndapin meille. Ja varmaan lyö tulille ja ajaa pihalle. Mä en viitti kysyä, että... Jos se ymmärsi englantia, kun mä kysyin, niin tuon kuulemma toimiva tuo kivääri tossa. Se piti tietenkin ottaa testit siitä. Niin. Sillä on ammuksia sinne tili. Paukkupatruun. Niin joo. Ei vitsi, se alkaa oikeesti värkkää ton konekiväärin tulille. Pistää meidät riviin, tossa on tää natsisymbolejakin tossa. Ei viiti ottaa puheeksi. Ei. Jotenkin vaan ei viiti kysellä. No. Ei vitsi. Tiina meni. Sillä on tuo. Ei vitsi, menee korva. Great service and great experience. Yes. Aha, this is motorbikes. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. No niin, lähdetäänkö jatkaa? Lähdetään jatkaa. Ehyyttä on. Kyllä kelpaa. Eiköhän nämä mopot syö monenlaista bensaa. Mitäköhän myrkkyä sinne meni? En tiedä. Ne bensaletkutkin on sen näköisiä, että milloin ne happistuu poikki. Kylläpä nuo kai kestää. Eikö ole tosi kuuma? Siis semmonen niinku kostea ja kuuma tää oikein. On. Mä lähden maksan tuon 74 slotia. Joo. 26 lotia. 22 litraa. Tässä tekee. Yhteensä. 22 litraa saa 26, onko ne sloteja vai mitä ne on? Parikymppiä. Ja vähän reilu. Alle 25 €. On tällä osa noista taloista ihan hienoja, niin kuin tuo tuolla. Joo, tossa on ihan uusia täällä keskellä, niin ei yhtään mitään. Ja sitten on niitä aivan, mistä katot vuotaa, yksi lehmä pihalla. Ja... Tehdään, koko ajan rakennetaan tänne keskelle, ei mitään uusia. Niin. Ja sen huomasin äsken, että täällä ei yhtään puutaloa. Kaikki uudet talot, niin kuin tuokin. On kivitaloja. Niin kuin tuokin on kivitalo. Jannen päästään varaamaan hotellin, niin se on sitä. Minä varaan vaan luksusta. On kyllä, meikä kyllä varpaillaan tuohon asti.
Meinaatko, että siinä voisi olla jotain? Ei. No niin, älä nyt ällöille siinä. Ja sitten löytyy keittiö tietysti. Kyllä se on ihan hyvä. Se on hyvä. Tää maksoi 200 latia meiltä kaikilta 3 yhteis. Paljon se on per naama? Sopii tähän tyyliin mitä tää on täällä. Tämmösiä vähän ankeita. Tuommoista nuhjusta kaikin puolin. Kato. Kaasuliekki tuolla. Niin sinne ei mitään lasia ei se. Ei mitään, tonne voisi työntää sormen. Tossa on niinku sytytin. Koetetaanko sammuuko se? Ei se sammu. Sitä ei voi sammuttaa. Pikkusen mustunut tosta ei se. Tukkukaa pojat vaan. Pistetään ovi kiinni, niin se on, kaikki on hyvin. Pitäisikö kysyä, että onko toi ihan Niin. normal? Just että when did last time you did check it? Hyvää vettä löyttiin, eli eikö tuo natriumia? Mä en oikein varma, mutta aika paljon. Herätys. Vaikuttaa siltä, että saa tänäänkin hikoilla tuo aurinkolämmittäjä jo nyt aika kuumasti. Matti katsoo meidän hienoja takapihamaisemia. Tosta ei kyllä paljon paremmaksi muutu. Tämä ei onneksi palannut yölle. Siellä se tohottaa. Mukaan ajattelin, että pitää kasvattaa reissuparta. Mutta ei tällä kasvulla näitä haivenia ei tuolla kehtaa olla ihmisten ylivuosi. Joo, älä. Joo, eikä siihen niinku mikään huutele, ei siihen riitä viikon reissu. Meikän kova motoristipartaluuk on nyt mennyt. Mutta nyt ollaan menossa isolle laiturille ja nähtiin myös se Hotel Casino, mikä pitäisi käydä katsomassa. Lähdetäänpä kohti laituria. Eikö me voit kävellä sinne? Kyllä mä 10 hitään takaisin tähän. Tuossa tuntee itsensä tuntee aika idiotiksi tuossa keskellä Lonely Riderina. Niinkö? Hiljaa vaan seuraa muita, mutta se on toisaalta aika vapauttavaa. Tuo mukaan Euroopan pisin. Siinä on Euroopan pisin laituri. Mä lasken niitä hikipisaroita, kun me kävellään tonne päähän. Ja Janne on nyt ihan varma, että sille päässä on kahvi. On siellä kahvilla päässä. Tossa on enemmän pinta-alaa kuin Mati uudessa terassissa. Joo, ei meikä tarvitse. Nää Rukkan kamppeni, nää silleen hengittää, että ei tässä tuu kuuma. Kevlar-arkkuja. Mä en välttämättä tarvis niitä Kevlar-arkkuja. Nyt ollaan niinku ihan päässä. Pitäisikö sun Mika koskee sinne ihan päätymäiseen lautaan? Oikeet massipäälliköt, ei tämmöiset vanapii niinku me, ne pyyhkäisee tosta lätäkön yli omalla veneellä tänne sille pitkälle viikonlopulle. Joka lähtee takaisin. Niin. En tiedä minkälaisia tilanteita tuolla kovassa tuulessa tulee tuolla merellä. Se ampuu vissiin kaloja tuo tyyppi tossa. Sen verran oltiin aikaisessa liikkeessä, että kahvit jäi saamatta, mutta
No nämä paikkojen tasot vähän vaihtelee. Mitä täällä oikein tapahtuu? Kaikkia ihmisiä uimapuvut päällä niin paljon tuolla liikkeelle, että huhhuh. Tyhjensivät rannan kun tultiin. Mä tiesikö, että me ollaan tulossa ja ne pisti kaikki pois rannalta. Että nämä maitohylkeet tulee, ne on suojeltu ja joku voisi pian raapasta. Suojeltu hyljelaji tulossa. Kaikki pois. Ei tässä sitä merimaisemaa ollut, että se ihan varauksetta ei kannata luottaa siihen booking.comin kuviin. Tuolla kyllä vielä sattuu jollakin jotakin. Siellä ne taas menee tuo. Ollaan Puolan paikallisella Gran Canarialla. Niin, Puolan Kanari. Mutta mietimme, siellä aulassakin kysyttiin sitä, että niin, onko täällä joku tapahtuma menossa? On niin paljon ihmisiä. Ei, täällä ei se edes tiennyt. Tää on varmaan vaan normaalia, että täällä on tähän aikaan näin paljon porukkaa. Olisikohan Annista hauska mennä tollasella, Matti? Olisiko ehkä? Kuka ei kuulu joukkoon? Tää mun vaatetus on jotenkin poikkeava. Sukaat ja sandaat. Täältä on muuta kaikki rannavaatteet. Nämä pitkät housut laita. Hei Matille saattaa löytää uikkarit. Olisiko mitään isompia? Tak, Maja nie chodzi w normalny sposób. Aika notkea tyttö, notkeampi kuin minä. I do góry! Hop! A tak Maja odpoczywa po ciężkim treningu. Jakaś krzyżówka do tego. A tak z Majkiem sprawdzają, czy jest wolne miejsce na plaży. To była Maja! Czas na drugą. Ei surkia. Missähän mun vyölaukku on? Ja se jäi kyllä nyt. Vyölaukku jäi. Vyölaukku on. Mutta näytäpä se kuva. Se oli tottunut jostain kuvaa tuolla. Kuka on tuo on? Uuno. Ei usko, että se ei oo paikallinen. Kaveri on tässä näin kapeen näköinen. Mitä me ollaan syömässä, pojat? Olisiko kenties kofri? Monesko tälle tuli? Olisiko tällä reissulla? Olisiko tänään? Ei me voida enää puhua, että monesko tällä reissulla. Kyllä meidän pitää ruveta puhumaan tunneista. Tämä toinen vasta tänään. Ei. 2 tunnin sisään. Nää vaan on niin. Iltapalaa, välipalaa, aamupalaa. Nää otan vielä. Tässä demonstroidaan, kuinka pyörällä kävellään, siitä pöllitään laukku ilman, että kukaan hotellihenkilökunnasta tulee Niin. sanomaan yhtään. Täällä valvontokamerat ja rautaporttien takana mä jos ehkä sama vielä laittaa ketjulla yhteen nämä pyörät. Vai mitä? Ahin. Pitäisikö meidän mikä vedin tässä sun paija? Tommonen Richard Ei joo. Richard Cheese. Ennen tätä reissua me ei tiedetty, että kofri on edes olemassa. Ne missä ne kofrit nyt jo näkyy meille? No niin, meikäkin sai peililasit, teilläkin on. Täällä on hirveä turistisäkki mukana. Oottehan tekin onnellisesti unohtanut sen, minkä sanan se opetti meille se myyjä. Joo, kyllä. Minkä? Se mikä se sulle opetti? Mikä? Se myyjä. Ja se on joku härskiys tai joku semmonen, kun Pekka mukaan muista. Ei mitään. Nehän No on joo, mutta ihan vääränä ne äijät. En mä niinku tajunnut mitä se tarkoittaa. No yllätys. Ilman testosteroniruiskualta ne on ihan turha mennä. Ei semmoista karjua ollut tuolla, että joku jitsu olisi lukenut tuossa paijassa. Mutta on melkein ketun nenätit. Minä me pärjätään.
Eli meillä tulee ajomatkaa siis torstaille. Ollaan tuolla. Tuolla ollaan. Ajellaan jonnekin tänne. Siellä ollaan torstai perjantai yö. Sitten ajellaan tuonne. Sitten Ravende. Siellä, siis perjantaipäivä me saadaan oikeastaan ajaa koko päivä, koska meidän pitää vaan ehtiä yöksi käytännössä laivalle. Oliko niin, että 11 pääsee illalla laivaan? Niin Joo. on koko päivän aikaa ajaa 200 kilometriä. Nyt saadaan rauhoittaa 1 päivä ilman ajamista, saadaan nukkua aamulla niin pitkään kuin halutaan. Pitää vaan löytää uikkarit meikäläisen. Lähdetään etsiä Matille uikkarit. Nyt se muisti tänä vuonna se muisti pyyhkeä, mutta ei uikkareita. Ei. Mikä on aamutunnelma? Näyttäisi olevan aika lämmin. Joo, se seuraa meitä se auringonpaisti. On 2 päivänä ajettu perille ja ollut sadetta ja se on helle on kuitenkin seurannut meitä. Mikä jos joskus saisi valita, että ei tuu ruokamyrkytystä. Niitä milloinkaan ei. No silloin kun olisi rantaloman kohteessa vaan 1 päivän. Niin, jollain reissulla. Niin. Silloin ei niinku missään nimessä. Ihan melopaan. No, onko Matti samaa mieltä? Joo. Jos me tästä lähdetään rannalle, siellä on hirveä määrä ihmisiä ja aurinko paistaa. Mä voisin ihan puhaltelleita. Mutta on se toisaalta hyvä, että joku on täällä siltä varalta, että jos siivoja tulee, niin sä voit sanoa sille, että we don't need cleaning today. Joo. Matti on reilu kaveri, kun se uhrautuu. On. Sen. Matti on aina ollut reilu. Täytyy kyllä sanoa tässä vaiheessa, että harmi, että Matille tuli se ruokamyrkytys. Toivottavasti pääsis vaikka iltapäivällä vielä käymään. No niin. Valitti just sen pihvin, mitä me ei syö. On se ihmiset kaavassa. Tuolta katsella Beachille vähän, että mitä porukka touhuaa. Tänään on keskiviikko, tää on aivan täynnä tää ranta. Minkälainen tää on viikonloppu? Niin. Aika Se dippasi sen vaan tuolla veessä. Aika hieno. Sitten koitetaan miten lämmintä vesi on vielä. Joo. Käypä sä ensin. Eikä vahtii tavaraa. No, virkistikö? Virkisti on muuta ihan älyttömän kylmää vettä. Ai kylmää? Kylmää. No. Paljon kylmempää kuin siellä Jurmalassa. No jotakin sentään vähän niinku semmoista sanomista. Se on niin paljon syvempi tuo ranta. Niin joo. Tiukkaa lipasa edes mennessä. Se oli Jurmalassa niin matala koko kauttaaltaan tuo. Kyllä se niinku... Hyvä, että tuli käytyä testaamassa. Tässä meikäläisen vuoro. Käy toteamaan, onko kylmää vettä. Sen verran mä aion turistilla näytettä pian nää lasit. Muista staattisuus. Joo. Kuka ei kuulu joukkoon. Valkoinen paistaa tuolta ruskeiden keskeltä. Ruskeita ihmisiä ja sitten on Janne. Kyllä se siellä ihan polski. Eikä taida olla edes kylmä. Ei se Janne erotu täältä muuta kuin värin puolesta. Niin on paha uito, mutta oli muuten oikeesti Eikö ollut? älyttömän kylmä. Totesin tässä, että et sä erotu täältä muuten kuin värin puolesta. Joo. Tuo oli ruskeita ja sitten olit sinä. Maitohylje. Harmittaa kyllä, että Matti on tuolla hotellihuoneessa. Koitetaan saada se kuntoon ja iltapäivällä. Mä kyllä tarjoan sille lohdutuskohrykahvit. Jos se pystyy syömään. No niin, kovan onnen Matti. Olemme tuoneet, tossa ole hyvä. Mustikkaa. Matille mustikkaa take away kupissa. Onnen kyyneleitä. Ja se siitä huomiseen päivään mennessä. Kunnes minä jotain Mika jompikumpi sairastu tai örlätään kypärää. Mitä mieltä oot Mika tosta mustikoiden tilaamisesta? Menikö ihan ykkösellä läpi, että Puolassa tilaat mustikoita kertakäyttökahvimuki? Ei se ihan mennyt ykkösen, mutta tässä kuitenkin ollaan. Tässä ollaan, nyt on mustikoita tuossa. Nyt sattuu ihan oikein ukkonen. Salamahan katkaisi sähköt sitä kahvipaikasta. Onneksi mä olen kerännyt tilata sen kahvikupin. Vielä nyt sitten saetta täällä.